Eli mitä me tehdään ja... Okei. Okay. Eli haluatko Aksel selittää tän idean? Vai selitäänkö minä? Onko sulla kuvaus päällä? On. Okei, okay, no mä voin vaikka selittää osan. Eli tavoitteena on pelata niinku Minecraft läpi. Pupu, tuu tänne, kuole. Joo, eli tota... Yeah, no. Piti jostain aika itse, tää on varmaan eka kunnon sarja kämpille ikinä. Niin tota, eli... Come back here! Siellä saattaa olla ihmisiä, jotka ei tiedä, ketä tässä me ollaan. Niin joo, no totta, tässä on. Koska ihan uskallan, ihan... Perkele pufuunnettu tänne! Eli Folegu, Aksel. Sitten on Tape, eli varmaan kutsutaan pääsyn Tammiseksi. Ja minä olen Jelpe, ja mua kutsutaan Jereksi, joten... Jee! Let's fuck! Eli tota... Vittu, oli kyllä aika hyvä introduce tälle meidän sarjalle. Let's fuck. Joo, eli meillä, kuten Aksel tuossa sanoi aikaisemmin, meillä on siis ideana, että me palataan Vanilla Minecraftista tämä Minecraft niinku ns. Läpi. Tässä ei sitä story modea vielä, mutta siis esim. Jos siellä on sattumoisin minun suppaajia, niin tota, siellä on minä ja Akselolla vedetty aikaisemminkin tota Minecraft läpi. Se Road to the End-sarja. What? Joku... Okei. Okay. Se käveli mun ohi. Mä katsoin Creeper menee sit metrin päästä niinku vierestä ohi. Eli, jep. Eli tavoitteena hakata se Dragoon sieltä tentistä. Joo. Ja tähän joinaan jossain vaiheessa porukkaa lisää mukaan. Meillä on tuossa toi Chris, eli Chris on meillä, ja Takanen, eli Trales. Ja ehkä muita vierailevia tähtiä. Katsotaan vähän, mitä tästä saadaan aikaa. Mutta perustaisi meidän base tähän vai? Base, ihan spawni base. Tää näyttää kadenkilta, tossa on aavikko, sieltä saa hiekkaa, tossa on tuolla savannipaska. Tuolla onkin luoli, mä olin äsken tuolla. Joo, vähän sulla on jo rautamiekka, niin kun mä maskon nyt tässä servulle. No tota... Tässä olisi nyt ainakin crafting table ja... Yes. No niin. Base valmis. Voisin minä hakkaa puuta, koska voin. Mä heitän vähän koaliin, oli. Se oli dank se, mikä tehtiin sen Chrisin servulle, se tota... Yksi hirveistä, eikö se? Se base. No se, että se voisi olla dank, jos olisi sellainen pieni kylä. Jep. Kaikilla olisi pienet tönet. Jep. Se voisi olla aika dank, tosi. Saa omaa rauhaa. If you know what I mean. Mä katsoin aluksi, että mä löysin murhahimoisen pupun, kun tää oli tällä vitu albino, millä on punaiset silmät. Taloit siis enemmänkin, niin... Mitä tätä creepin näköisen? Tuikin inventory. Tuoda Achievement Hunter. Mä se teki. Ai mä en saanut sitä. Saiks mä sen jo aikaisemmin? Sain. Miksi mä en saanut, että... Mikä se Getting Wood? Koska sun pitää eka ottaa Taking Inventory. Eko, mitähän se meni? Eka inventory auki, sit vasta hakkaa puut. Nyt lähtee niinku... Kuule, ketä tää Achievements page? En mä tiedä, toisaalta tässä on aika hyvä, tässä on niinku kaikkea. Jep. Mä luulen, että taas kissa. Mun viime kissa rippas niin kovaa, että... Miks me ei pysty tekemään mitään? Tää, vaikka mie tehen oikein näitä, mut silti ei tuohon mun boksiin, niin... Mitä sä yrität tehdä? Niin. Akkua, että me saan... Muistatko mitä se tehdä? No muistan. Tein niistä puista aika lankkuja, tai se auttaa. Eiku niin. Voi vittu. Ai saatana. Voisin nyt tehdä sen yhden achievementin vaan, koska voin. Mä trippasin, mä unohdin kokonaan miten crafting teiltä tehdä. Arra mitä mä tein, se mä tein niinku arkun siitä. Kyllä.
Hei, otetaanko me varaukset näille sängyille? Joo. Voisi pitää kyltit tohon. Onko teillä puuta? Otetaan tamminen. Onko se tammisen sänky? Siinä on jäädä puuta. Jees. Tein kyltit. Ihan tämän pienet päivä unet tässä. Keskellä yötä. Kyllä. Vois kyllä settaa spawnikkiä tämän. Eli Aksel on keskellä. Flinkki. Näin. Okei. Hyvät nää nimet. Mä yritin vaan mahdollisen nopeasti kirjoittaa jotain sinne päin. Ne meni. Settaa sun spawni muuten. Häh? Mistä sun spawni, jos ei? Tape. Eikö se mene siinä, jos mä nukun tossa sängyssä, niin eikö se silloin jo mene se? Ai, miten hienot tämmöset. Niin, vittu, Aksel mä trippasin tai sen kypällä. Niin se tarkoitat just sitä, että mä nukun tossa sängyssä. Niinkö? Eikö mä luulet, että pitää tää kommandeja laittaa set spawn? Eikö mä luulet nukkuvaa tossa sängyssä? Rip meni jo. Just väärin peli. Meidän pitää pyytää vämätön. Jos mä se... Aattaisko tuo sun? Joo. Just se olisi meidän pitää vämää tänne, kun ei me osata vittu rakentaa. Se on se Raksalan käyn. Vittu me... Eiku täällä olisi hyvä tämmönen koirankoppi, täällä me ei voisin nukkua. Harry Potter, portaatte me ollaan. Vaihdat skinin Harry Potteriksi. Mä nyt vähän kusin nää portaat, ei se mitään. Tää on harjoitteluasunto. Harjoitteluasunto. Ai meille tulee joku lisää siipi tähän, vai? En mä oikein tiedä, meni vaan vitun lähelle seinään, mä yritin tehdä ne suoraan tosta portaasta eteenpäin. No voi jumalauta! Oi. Kyllä menee tässä. Noin! Mä etsin puuta. Tässä voisi tehdä kirveen tässä samalla. Onks kiveä? Mulla on kirves. Haluukin joku? Pitää tehdä heitä mulla. Ei kun mulla on anteeksi piikaksi. Tape ensin uloketta, niin tehdään uloketta. Mä en hakkaa kiveä. Mä en hakkaa kiveä. Mistä täältä saisi niinku äkäseä sitä tuosta? Siinä olisi laitettu monttu, sieltä mä oon kerran hakkaan. No just sitä meinasinkin. Mä vaan rippaan tässä kauhean kovaa. Getting wood. Huh? Morning wood. Kek. Olisiko sitten vittu ottaa kiveä, niin getting stoned. Haha. Funny jokes. Nyt lähdettiin vähän rautaa. No siinähän sitä ei ole. Tää onkin koali. Mulla oli yksi hyvä luola tossa hetken matkan päässä. Kun se näin tässä jossain. Ui saata. Mikä se oli? Ai, Iito kävi kaupassa. Kuulua joku pommi räjähtää jossa. Paljon me tarvitaan hiekkaa? Ota tarpeeksi. Sellainen kuin... Bebe. Joku stäkki varmaan riittää. Niinku 64. Saanko me muutaman cobblestone? Niin sitä mä aloin sitten hakkaamaan. Aijaa. Tämä vaan nauttii edullista. Sneak attack! Sneak attack, kun on clutch. Kai sulla on tämmönen hakku. On sulla hyvä. Mä luulen, että noita etupuolella niin on tällaista tuolla. Pitun iso. Vitun iso ikkuna. Paistetaanko teillä Akseli jotain siellä? Voi. Kuuluu tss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 
kuvitella. Kone varmaan vetelee niinku ihmisiä. Mikä on katto?
Katto on aina niin vitun vaikea. Ikinä tiedä, miten asunnon päättää. Se on aina helppo aloittaa, mutta... Vittu, se on vaikea luottaa. Bedrockista vaan. Niin kuin meikäläinen silloin joskus. Kun se joku kävi hajottamassa sen mun kämpä, niin tein bedrockista se. Juu. Me ollaan vasta tää talo niinku saatu kasaan oikeestaan. Joo. Ei sitäkään vielä niinku kunnolla. Entäs nyt kun Chris on tullut, voisi tehdä sille sen sängyn. Mihin meidän villat on hävinnyt? Tapee. En miellä mitään oo. Lemmen luolassa kaikki saatana varmaan. Mulla on, sori. On meillä yksi, mie laitan yhden vuolin tuonne, mutta enpä mennyt kaikkia vien. Joo, tulee tänne. Heti minuun syyttämässä. Kai. Mitä sä Aksel teit vittu 28 vuolilla? Mä laitan muuten nää väärinpäin. Mä laitan niinku vuolit alle ja puun tohon päälle. Nyt Tommi sun toi oma komero, niin Chris voi mennä tohon. Tää kyltti vielä, ja se pitää typottaa se nimi ihan vitu kovaa, niin kuin kaikki muutkin. Noin. Tuolla on lammas, mä pitää teurastaa se niin vitu verisesti kuin pystyy. Lähin tänne aavikolle seikkaille. Joo. Sen farminkin vois pistää pystyyn tässä jossain vaiheessa. Joo, meillä on 35 seediä täällä, että... Mä voisin ehkä alkaa sitä farmia pääsää, mä ikinä rakennettu farmi. Se on yleensä minä, joka se on tehnyt. Mm. Aina vittu Jere on farmimies. Farmimies. Mikäs vittu, tää on toinen lemmeluola, tää on tää lampaan lemmeluola myös teorista. Vittu, mä rakensin lapion eikä hoeaa. Saa. Hoeaa. Hoeaa. Täällä on kaksi black pupua vaan vierekkäin chillaamassa. Ei mulla muut. Time to farm. Äni ja vittu tarvis varmaan ämpäriin. Tää se farming simulette. Vai onks mulla se yksi ämpäri, se on arkus. Joo, mulla löysin se. Löysin se. Jee, mulla level 10. Oho. Mä käyn, jos mä menen talon taakse vai eteen. Mä mietin, että jos me tehdään jotain toisia taloja, niin jätäks mä tää etuosan tyhjäksi. Tässä on kyllä muutenkin tää spawni tässä edessä. Vittu, rakennan farmi, se kaikki spawnaa se vittu farmi. Sillain kaikki kropit menee vittu yks samaan tien, kun ne tallotaan. Sitten elää vittu tallo niitä. Vittu mä tapan nää puput tältä. Niitä on liikaa. Pupu on siellä. Pupu. Kyllä. Täällä vitas näitä mustia kokoa. Yö tuloo. Tässä on vettä. No sitä riittää. En mä tiedä, mut mä löysin villak. Oho. Kaivat sit kuopa. Fuck, mitä ottaa safka. Hetkinen, miten sä ämpärin teki? Rauta. Rautaa. Ei tehdä tätä sulle liian helpoksi. Tuolla on lisää laavaa tuolla. Mä aloitan nyt tällaisen pienen perusfarmen. Joo. Sellain 2x2. Tekee pahaa, kun katsoo Tape hakkaa vaan vittu. Tuolla... Milli? Tuolla... Mikä toi vittu hoellaan saatana maata. Hoella. Hoella. Kyllähän Duke Nukemin, että hoe pitää olla. Ja täällä on hävinen, missä on toi vitun mineshafti, mikä vitun oli. Kristo ja servo löytää kaiken. Totta kai. Kiva jalat. Tiedätkö, Aksel tekee tässä se penkin? Niinku, onks sulla yhtään porrasta? Eli määrit. On mulla yks. Laita se tähän. Tän tilalle. Niin kuin näin.
olevina onko vinkki, mutta... Mikäs on se? Niin, tästä pitää aidat. Pitääks me ihan perus aidasta, voi mennäks kuitenkin hifistelemällä tää... Me ollaan hifistelty tähän mennessä, niin kun ette portaitte tuon ikkunan kanssa. Pitäisikö vetää koko hifiaita? Pitäis tätäkin lasikaiteen. Joo, sitä mäkin mietin, että se olisi joku pelissimo. Kysy tiedät, mitä mä en mä. Onks se? Otan nää globlastonit. Pystyisikö vaan heittää ne jotenkin? Niin kuin... Ei vissi. Mä pystyn tekemään tän itekin. Tut, Jere! Loppuu kivi. Olisiko vaan se olis lasikaatta? Tamminen, onks sulla kohdistoni? Aukko, katos. On meillä yksi. No niin, se auttaa. Se auttaa, kyllä se nyt auttaa. Vittu mä oon. Sillä on vaikka satasen veto, että kun Chris tulee takaisilla vaan Diamond Armor päällä, niin ratsataan hevosen. Kohta tulee vaan achievementti, vittu. The end. Chris siellä pitää solon. Oletko sä kuinka pitkälle juoksu? Hetkinen, täällä on pumpkin. Ei tää kauhean pitkälle. Onks tää jonkun pumpkinit vai? Ei, ne on random spawnit. Se voi olla dungia, niin siinä on. Dungeon. Ainakin pittu silloin kun minä olin nuori. Se oli se, joskus löytyi, oli. Aina löytyi pumpkineiden alta dungeon. Joskus mä katsoin, niin ei löytynyt, mutta... Mä oon vieläkään todistanut sitä mun yhtä teoriaa vääräksi, että... Jos luolasta löytyy sieniä, niin siinä luolassa on dungeon. Okei, tätä pitää kyllä testata. Joka kerta mulla on ainakin löytynyt. Mä oon muun kerran ainakin kuvannutkin, mä oon sieniä, okei. Jos mun teoria pitää paikkansa, niin täällä on jossain dungeon, niin... Menee ehkä 20 minuuttia, niin dungeon löytyy. Ellei vähemmänkin. Onkohan täällä timantti? Kato, 3 timanttia. What the fuck? Niinku Chris taas opettaa koko vitu jutun. Missä sen tootees tällä hetkellä? Jungletemppelissä. Ahaa. Kick Chris. Ja hetkinen, sellaiset junglen. Onko se kuinka kaukana? Ei tää mun mielestä pitäis kauhean kaukana olla. Hevosia okay. Sitten. Tää korakettä takin kissa taas. Navi. Aha, Jere, sori, mulla on kaukastaneet. Tämä vitun... Niin. Ei siis jungle, vaan desertti. Damn, vittu. Kunnon trolle. Olin jo ihan hypenet, vittu, saan kissan kohta taas, mutta... Desertti. Pitäisikö tänne vielä tehdä niinku tällä ylätasanne? Tähän vaan niinku joku kaide. Muistatko, kun mä tein siellä sun servulla joskus se porealtaan aina siihen vitun jokin paikka? En. Okei, okay. That's that sitten. Hei, mä löysin pupun. Se on tuolla vitun... Vaaleruske. Tää tuolla niinku... Vaniljan värinen. Tää tulee Tammisen Playboy Bunny. Niin before se kuolee, kun se tää mennä sen sisään. Vittu, mä en muistunut. Saman tien hautas mut pystyy. No niin, tuuhan tänne. Pupu. Bitch. Vittu. No niin, herätys. Älä lähde pois. Ovet kiinni. Nyt se seuraa sinua. No niin. Tulee nyt tänne sisään. Hyvä. Näin. Se on siellä. Nyt me tarvitaan... Tästä katsotaan, minne pystyy jossain esim. Kalastamalla. Sieltä ei pelkästään tule enää kalaa, vaan sieltä voi tulla erilaisia esineitä, niin sieltä voi tulla sellainen nimikyltti. Tiedätkö samalla kuin CSGOssa, niin pystyt nimeämään joku eläimen niin tietyllä nimellä. No. Oliko se eri kompleksista? On. Bitch! Teleporttasi just takas. No niin, ja Ender Pearl. Jee! Yeah.
hyvin progressioita. No niin. Nyt ei tarvitse löytää kuin enää Strongholdia. Oi oi. Ootas. Syöpäsi asia koko Minecraftissa. Onko sulla se hou jossain? Oh. Vai onko se dukella tuolla lentävä? Mennään mä heitän se. Heitän se täältä alas. Jere. Jere. Catch! Yeah. Mie mennä nukkumaan. Koo. Tape viettää huolestuttava kauan aikaa tuolla me kohdassa.